ollaan Stable Supplis Hyvinkään Hyyppärässä, Hyyppärän hevosalueella. Kuivikkeena me käytetään turvetta ja purupellettiä. Mennään katsomaan sisälle, miltä meillä näyttää tallissa. Täällä on ollut käytössä kuivikkeena turve-olkipelletti, yhdistelmä, sitten tuorepuru ja nyt tällä hetkellä turve ja puupelletti. Eli lähes kaikki on käyty aika hyvin läpi. Tuorepuru oli mukava siinä, että se ei pölynyt, mutta se oli hirmuisen työläs siivota. Sen hävikki oli todella suuri. Olkipelletissä se ammoniakin sitomiskyky on ollut huono sekä pölyävyys on ollut suurta. Olkipelletti maistuu jonkun verran joillekin hevosille. Purupellettiä, niin muutama hevonen maisteli sitä muutaman papana, mutta totesivat, että ei maistu. Kuivikkeen alkuperä on tärkeää tietää ihan sen takia, että tietää, mistä raaka-aineesta kuivike on tehty. Olkipellettiä tuli silloin Suomesta, mutta sen jälkeen, kun se on muuttunut myös Baltian maihin, niin ei enää ole haluttu ottaa. Pellettikarsinat on tosi helppo siivota. Lanta erottuu tosi helposti pellettikarsinoissa, ja kun ensin saa kaikki lannat pois karsinoissa, niin sen jälkeen on helpompi mennä noihin pissakohtiin. Se on tärkeä puoli siinä, että ei mennä hajottamaan tätä patjaa turhaan täältä karsinasta. Purupellettien kanssa on muuttunut niin, että esimerkiksi lannan määrä, mitä päivittäin siivoo tässä tallissa, niin on aikaisemmin mulla ollut 6 tämmöistä kottikärryllistä ja tällä hetkellä lähtee keskimäärin päivässä 2,5 kottikärryllistä tallista ulos. Purupellettikarsina perustaa niin, että laitetaan ensin ihan reilu kerros pellettiä per karsina, joka kastellaan vedellä. Ja vettä lisätään karsinoihin sen takia, että purupelletti silloin aukeaa vähän nopeammin, se patjottuu nopeammin se karsina ja vesi myös sitoo pölyä. Purupelletti turpoo noin 4-kertaisen määrän. Eli tässä on suunnilleen noin puolet purupellettiä ja puolet turvetta. Tää on ihan mun lempikuivike ehdottomasti. Hevoset tykkää tästä todella paljon. Tää on nopea siivota silti, kun täällä on pellettiä seassa, niin nämä lannat erottuu kustannustehokkaasti täältä. Nämä on hajuttomia nämä karsinat ja turve tässä seassa sitoo hyvin ammoniakin. Ja yhdessä toi pelletti ja turve sitoo pölyn, joten näin pölisen niin paljon ja myös patjottuu tosi nopeasti. Että tää on niinku hevosilla, vaikka ne tykkäänsään pyöriäkin täällä, niin nämä materiaali pysyy hyvin paikoillaan karsinoissa. Patjan ulkonäkö on semmoinen maitokahvin värinen. Ne ihmiset, ketkä pelkää käyttää turvetta tumman värin takia, niin sitten taas tuossa yhdistelmäkarsinassa väri pysyy silti vaaleana. Aikaa säästyy hirveästi siinä, että kuivikkeita ei tarvitse joka päivä hakea ja täyttää. Pidetään se perusmäärä karsinassa sen verran suurempana kuivikkeiden kanssa, että pärjätään helposti se viikko ilman kuivikkeen lisäyksiä. Me täällä Stable Suppliksessa ollaan oltu kyllä tosi tyytyväisiä näihin meidän kuivikkeisiin ja samoin kuin asiakkaat, mutta nyt meillä on jo kiire lenkille. Nähdään. Moikka! Vapo. Paremman palvelun kuivikkeet.